että hän pystyy taistelemaan ihan tasaisesti miesten kanssa. Niin kuin sanottu, lähtöruudukossakin hän oli puolessa välissä, eli 11. Tuossa lähtöä uusittuna katsottuna kyllä Kobayashi pääsee todella hyvin ampumaan tuosta toisesta rivistä eteenpäin. Siinä Byyn ja Hylkenberg jonkin verran nukkuivat. Ja kun katsoo tätä hiusneulaa, niin on se kyllä niin hurjaa, että panee vähän miettimään, että miten tässä nyt näin käy. Tämä on taktiikka, on osattava jarruttaa oikealla hetkellä, ei liian aikaisin, mutta ei missään tapauksessa liian myöhään, jolloin ajautuu tuonne ulos ja ajautuu toisten päälle. Tämä rosettiluistelu tässä, tämä pyörähtely tässä on aika tyypillistä tällaisella katuradalla, ja kun katsotaan, miten tämä tilanne tässä syntyy, niin ei siinä muuta tarvitse, kun joku jarruttaa väärässä kohdassa ja mekaanikot ovat hätää kärsimässä, ellei suorastaan tallipäivä.